Sihvonen edelleen. Ja sen jälkeen hakee Kevin Villia. Hän ei kuitenkaan saa kiekko haltuun. Sitten tulee kiekko pomppii sinisellä aivan vapaaseen paikkaan. Ja siihen, eikö ole maali? Tämä nyt ainakin on. Minut sai hämäytettyä siinä kyllä ensimmäisessä tilanteessa. Roki, se ilmeisesti meni vain sivuverkkoon, mutta jälkimmäinen menee maaliin. Pääasia on se, että Roki johtaa ottelua jo 1-4. Gavin Ville, illan toinen maali ja kolmas tehopiste. Mielenkiintoista nähdä tuo uusinta tuosta tilanteesta. Siellä on useampi pelaaja, selostaja mukaan lukien. Oletti, että kiekko on maalissa, vaikka se menee sivuverkkoon. Ja sitten sieltä Randelin ei pysty lukemaan tilannetta oikein. Ja Gavin Ville nostaa vapaasti rystytä maalin kulmalta tilanteen jo 1-4.